Onnellinen elämä lähtee aina ihmisen hyvinvoinnista. Se, että ihmisellä on hyvä olla, on meille kaikista tärkeintä. Jokaisella on oikeus tulla kuulluksi ja ymmärretyksi. On ymmärrettävä tarkastella asioita ihmisen silmin. Meille jokainen on tärkeä. Yhdessä tekemällä ja suunnittelemalla saamme aikaan parhaan mahdollisen lopputuloksen. Parannamme jatkuvasti meidän toimintaamme, jotta voimme onnistua yhdessä asukkaiden, henkilöstön ja yhteistyökumppaneiden kanssa. Haluamme olla elinvoimainen ja haluttu kumppani. Meillä on mahtava joukko osaajia asiakkaidemme rinnalla. Uskomme, että lämmin ja arvostava kohtaaminen mahdollistaa onnistuneen asiakaskokemuksen. Vain aidosti yhdessä tekemällä voimme olla voittava joukkue. Siksi sinä olet tärkeä. Parasta jokaiselle, Keski-Uudenmaan sote.